Sulla on kuulemma synttärit tänne. Joo, ihan totta. Joo. Pitäisikö onnitella tai jotain? No joo, monet ihmiset antaa sitten lahjojakin jotain, teikö partavettä tai viinapulloa. Mitä? Siis herralle, kun lahja pitäisi vielä hommat. Ymmärrätkö sä saatanan kipeä, että kuinka paljon muita vituttaa, että sulla on synttäreitä ja meillä ei ole synttäreitä? Sä saat lahjoja, me emme saada lahjoja. Vittu, sä pääset puhaltani kynttilä, että me emme päästä vittu. Haluatko sä lahja saata? Mä haluan sä kunnon lahja saata. Paljon onnea voi! Paljon onnea voi! Paljon onnea kipeä! Paljon onnea vaan! Vittu! Saatana, että teki hyvää.